lapsuuden kirjasto oli Maunulan sivukirjasto. Mä silloin jo tykkäsin sanaleikeistä. Mä aina mietin sitä, että onko se niinku sen takia, että se on sivussa jostain valtavasta isosta kirjastosta vai viittaako se kirjan sivuun. Se sivukirjasto. Mä vähän säälin sitä niin sen takia, että sivukirjasto, se olisi musta ansainnut paremman nimen. Se oli siis Maunulan ala-asteen yhteydessä ja mä kävin siellä usein läräämässä kaikenlaisia teoksia, mutta kyllä se oli sitä niin kuin sarjakuva-aikaa. Et siis Asterixit ja Lucky Lukit oli mun lainauslistalla silloin, siis alle 10-vuotiaana. Mä kävin jälleen kerran Töölön kirjastossa, koska tää on nyt mun ensimmäinen käynti täällä, joka on nyt sitten tästä lähtien se lähin. Mutta Töölön kirjastoa mä oon käyttänyt nyt viimeiset 4 vuotta tosi ahkerasti ja mä oon lainannut sieltä siis oopperapartituureja, pianopartituureja oikeastaan pelkästään. Ja viimeksi myös yhden libreton. Sieltä löytyy myös Taikahuilun libretto, jota mä tarvitsen nyt tässä tilanteessani. Ja sitä mä oon tehnyt ja mä oon huomannut, että tää ei oo niin kuin ihan mainstreamia, että niitä opera-vokaalipartituureja lainataan. Et ne on aika hyvin ollut siellä hyllyssä ja mä oon iloinen siitä. Että aina jos mä oon tarvinnut jonkun tietty, niin mä oon löytänyt sen. Ja sit mä oon lainannut monia niin kuin monta kertaa. En peräkkäin, mutta että Verdin Rigoletto tai Don Giovanni on ollut mulla ainakin 3 eri otteena. Mä oon käyttänyt sitä tämmöisenä nuottijuttuna. Nämä kaikki samat nuotithan löytyy netistä, mutta mä tykkään siitä tunteesta, että mä pystyn kääntämään sivua. Ja se on mulle niin kuin se kirjastopalvelujen ykkönen. Sivistys, kulttuuri ja uteliaisuus.